Suokaa anteeksi myöstymisemme, komissaario. Uskon, että siihen oli hyvä syy. Hyvin erikoinen rikollisten uudelleen ohjausprojekti. Uskon, että tunnette jo sijoittajia ja kansalle. Hannu onnekas. Ilo jakaa huone Ainokapuun virallisemman rikosten torjujan kanssa. Tällainen ja saavutuslistanne pukee teitä myös. Ei täyttäisi, ellei te nappaisi niin hyvin rikollisia viittaritarjoja. Toimimme hyvin yhteen, jos on sanoa. Kuten viittaritarjoja ja punaviitta. Eikö sinun pitäisi olla rauhoittumisen osilla? Ja tässä on henkilö, jonka kannetta testaamme. Joseph Payne. Palveluksiksännek. Ja illok tavata kullisak viittaritarjoja itsek. Katsokat rikolliset syket ja atteek olla epätässäk painosiak. Jonka takisi poistak tuhmuuksek. Eik ennäk konniak. Kiintoisaa. Kuitenkaan se ei ole helppo korjaus kunnoisen kansalainen tielle. Aivan oikein viitaisani, mutta kone, joka poistaisi konnuuden osuudet, tekee työstämme helpompaa. Jök. Tyhmyyks poistak klaktor tekee työstännek tarpeettomak. Eipä intoilla Payne. Sinun täytyy todistaa ensin, että tämä kon toimii ensin. Jos ei, viitaita ja punaviitta eivät ole ainoita työtä vailla. Turvien tuhennus minulle vain, kiitos tänään. Vapauttakaa minut tästä korvallisesta koneesta. Tyhmyyk poista klaattori, tuhmaak epätässä tulleet mieltä. Sitten varat toivat näihin säädiökin. Sivilaista. Voimmeko siirtyä eteenpäin? Minulla on kansansijoitustapaaminen tunnetun sijoittajan Akupupun kanssa. Ja lottovoittajat eivät pidä viivästystä. Käynnistäkää Connect-protokolla. Minä. Käynnistetään Winter-protokolla. Sieltä epävapauttakin vapauttimme. Viitaitani, minulla on paha aavistus tästä. Siksi olemme täällä punaviitta. Turvavarmistuksena. Se kutittaa! No niin, pojat! Poreet päälle! He yrittää ylikuomittaa koneet tuhmuudellaan! Sammuttake! Hannu, varo! Hyvät viitat! Pein sinä pölhö! Erotan sinut tästä! Hannu? Ei viittaritari, en ole Hannu. Olen kahden miehen kaardi. Olen kaksimielinen!